Huh. Pretty good. Did you eat one? Was it good? It's hailing, it's raining. This is the ultimate snowball fight. Miten taivas tekee näitä palloja? Kun siellä on oikein kylmää ilmaa, niin ne vesipisarat muuttuu jääksi ennen kuin ne tulee maahan. Mitä ylemmäs mennään, sitä kylmempi siellä on. Onko avaruudessa jää? On, siellä jää, siellä on oikein kylmä. Au! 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 Again! Oh! That's both heavier than a rock. That really hurt. It comes from really high. Lumpe tulee niin kuin oikein korkealta. Ella!